Oli järkytys nähdä ne kuvat ja tietoisuus siitä, että STS:llä oli aikomus asuttaa meidän tytär 10 kuukauden ajan tämmöisissä olosuhteissa. Silmät turpos, oli ihan punaiset, ihan verestävät, hengitysoireita, ihottumaa ihan ihmeellisiin kohtiin tuli. Sen piti olla elämän paras vuosi, niin musta tuntuu, että se oli mun elämäni kauhean vuosi tähän asti. Vaihto-oppilasvuosi ulkomailla on monelle suomalaislukiolaiselle unelmien täyttymys. Parhaimmassa tapauksessa teini kartuttaa kielitaitoaan, oppii elämään vieraassa kulttuurissa ja saa elinikäisiä ystäviä. Mutta monelle unelmavuodesta tuleekin painajainen. Alaikäinen jää usein oman onnensa nojaan. Vaihto-oppilaiden välityksestä on tullut jättibisnes. Nyt mua jännittää vähän, mutta siis kaiken kaikkiaan on kyllä tosi hyvä fiilikset. No ehkä vaan se, kun on niin lähes yksin verran, ei silloin vanhempi, kun mä en ole ikinä ollut. Mä oon ollut kerran viikon kisamatkalla Italiassa, mutta siis muuten. Ja kun on 10 kuukautta, niin se on kuitenkin aika pitkä aika ja silleen. 17-vuotias Elina Laaksonen on lähdössä Yhdysvaltoihin vaihto-oppilaaksi. Isäntäperhe odottaa häntä Silveradossa, Etelä-Kaliforniassa. Joo, siis se oli ihan unelmapaikka. Sitten kun mä en tehnyt mitään niin aluetoivetta tai mitään, niin se oli niin tosi lottovoitto, että mä pääsin sinne. Niin kun tää on ollut unelma niin kauan, niin mä toivon, että tästä tulee niin elämäni paras vuosi. Mä koen tosi paljon kaikkea uutta. Tällä hetkellä eri puolella maailmaa on noin 1000 suomalaista vaihto-oppilasta. Vaihto-oppilaiksi lähtee yleensä 15-17-vuotiaita lukiolaisia. Useimmat eivät ole koskaan olleet poissa kotoa niin pitkään. Se oli ihana vuosi. Pärjät säkin. Joo. Kuten Elinankin kohdalla, Yhdysvallat on edelleen kohdemaista ehdoton ykkönen. Sen lisäksi suomalaiset nuoret suosivat muun muassa Britanniaa, Ranskaa ja Kanadaa. Elinan vaihto-oppilasjärjestö on Explorius. Se kuuluu Suomen suurimpiin. 3 viikon kuluttua tapaamme Elinan uudestaan Kaliforniassa. Ennen sitä kuulemme 3 entisen vaihto-oppilaan kokemuksista. Mä oon kiinnostunut muista kulttuureista ja ihmisistä ja sitten mä ajattelin, että se olisi joku tosi erilainen kokemus, mitä kaikilla ei ole. Se olisi jännä kokea lukiossa. Et en mä odottanut mitään suurta ja mahtavaa, vaan erilaista arkea. Suomessa toimii 10 vaihto-oppilasjärjestöä. Helsinkiläisen Salla Rautiolan perhe valitsi ruotsalaisomistuksessa olevan kaupallisen STS-yrityksen. Koska ne mainostaa, että niillä on 50 vuoden kokemus ja ne on tämmöinen iso ja kokenut yritys. STS vakuuttaa, että isäntäperheiden taustat ja kotien olosuhteet tutkitaan hyvin tarkasti. Perheet haastatellaan niin, että kaikki perheenjäsenet ovat paikalla. Ulkopuolinen yritys tekee yli 18-vuotiaille rikostaustattutkimukset. Heidän taloudellinen tilanne tutkitaan. Heillä täytyy olla 3 luotettavalta taholta referenssit. Koti tutkitaan, se valokuvataan. Sallan vaihto-oppilasvuosi maksoi yli 9 000 €, jonka Rautiolan perhe maksoi STS:lle ennen matkaa. Salla oli vaihto-oppilashakemuksessaan ilmoittanut, että hän on allerginen muun muassa eläimille ja siitepölylle. Se kämppä oli ihan likainen. Ja siis ei se ollut normaali, missä hyvinvoiva ihminen asuu. Se oli pölyinen, sotkunen,
Matto oli homeessa, siellä haisi. Ei ollut imuria, ei ollut niin mahdollisuutta edes siivota. Mehän ei alkuvaiheessa huomattu sitä ollenkaan. Että siinä meni jonkin aikaa. Salla itse ei mitään viestinyt. Hän antoi ymmärtää, että kaikki on hyvin. Hän oli sitkeä, sinnitteli. Et siinä vaiheessa, kun hänellä alkoi terveys pettää siellä ensimmäisessä perheessä, niin alkoi herätä mielenkiintoa, että millaisissa oloissa, mitä siellä tapahtuu, missä hän on. Tällä mä lähetin kuvan kotiin. Järkytin äitiä. No onhan toi aika kamala. Se oli aikamoinen järkytys. Tämä koti oli jotain ihan muuta kuin allergikon koti. Jos jotenkin pitäisi kuvailla, niin sanoisin, että lähinnä sikolätti. Sallan kanadalaisäiti ei suostunut viemään Sallaa lääkärin, koska hän ei usko länsimaalaiseen lääketieteeseen. Aluevalvoja, jonka pitäisi olla vaihto-oppilaan paikallinen tukihenkilö, ei myöskään suostunut auttamaan Sallaa. Mun aluevalvoja oli mun hostaidin paras ystävä. Niin eihän se voi toimia. Tuntuu, että mä oon niinku riesana siellä. Että kukaan ei halua, kellään ei ole aikaa auttaa mua. Ja että ei niinku kiinnosta, mitä mulla niinku menee. Ja sitten kiellettiin tosiaan yhteys kotiinkin, niin mähän olin ihan yksin siellä. Et silloin päädyttiin ainoa, mikä ratkaisu sillä hetkellä oli, mikä auttoi Sallaa, niin oli, että hänen oma lääkäri kirjoitti sitten lääkkeet, mitkä lähetettiin pikana. Eräs nuori lähti STS:n kautta vaihtoon ja isäntä perheen koti näytti tällaiselta. Tämmöisiä Tuo on kylpyhuone ja tässä on koko lattiamatto, joka oli homeessa ja tässä on ikkuna. Miltä näyttää? Nyt minulla on vaikea kommentoida tätä, kun mä en tiedä yhtään, mistä on kysymys ja missä tilanteessa ja milloin nämä kuvat on otettu. Tämä tyttö oli 3 kuukautta tässä talossa ja se oli koko ajan tämän näköinen. Siellä ei ollut pölynimuriakaan, että ei pysty... No yleensä, niin kuin tuossa käytiin läpi, niin meillä on tarkat kriteerit, joiden mukaan nämä perheet tarkistetaan, prosessit siihen, mutta aina kun ollaan ihmisten kanssa tekemisissä, niin onhan siinä mahdollisuus virheeseen. Jos olisit saanut tämmöisiä kuvia ennen kuin sinne lähetetään vaihto-oppilaalle, niin olisitko lähettänyt vaihto-oppilaan tänne? No, mä edelleenkin toistan, että kun mä en tiedä, että mistä esimerkiksi varastosta tai nämä kuvat on otettu ja minkälaisessa tilanteessa. Tämä on se koti. Tämä on makuuhuone, tämä on kylpyhuone. Tämä on ihan se koti, missä tämä suomalainen STS:n vaihto-oppilas asuu. No eihän nämä hyvältä näytä, mutta en tosiaan tarkemmin tiedä tätä, en pysty enempää kantaa ottamaan. Kun saavumme STS:n Helsingin toimistoon haastattelemaan maajohtajaa Eija Sinisaloa, paikalla on myös Sinisalon esimies Ruotsin pääkonttorista John Cedergård. Det här uppfyller ju inte våra interna kvalitetskrav. Det är ju helt tydligt. Flickan i fråga var allergiker och så här såg hon ut. Det ser inte bra ut alls. Det ser inte bra ut alls. Nej, jag kan ju bara beklaga detta. Det finns givetvis inget försvar för det här. Det är ju någonting som inte ska vara på detta sättet. Sipoolainen Iida Sofia lähti vaihto-oppilaaksi Yhdysvaltoihin syyskuussa 2011. Isäntäperhe asui pienessä talossa Nebraskan osavaltiossa. Se oli likainen, siis se oli ihan järkyttävä. Musta tuntui, että se haisi sieltä, että siellä olisi ollut hometta. Se oli ihan shokki. Se oli ihan hirveä. Keittiö oli ihan järkyttävän näköinen, että siellä oli yleensä mun käsitys keittiöstä, että siellä on pöytäpintaa, mistä tehdään ruokaa ja tällaista, mutta siellä oli tiskialtaat täynnä astioita ja kaikki ruuat levällään siellä pöydillä ja pöytäpinnat oli tosi likaisia ja sitten se suihku, tai mun mielestä se vessa oli tosi likainen, nyt mua ällötti käydä siellä suihkussa hirveästi, kun se näytti, siellä oli pinttynyt jotain likaa siihen kylpyammeeseen ja kaikkea, se oli ihan... Sieltä hostaäiti lähetti viestin, että tyttö on tullut perille ja sitten seuraava viesti oli Iida Sofialta, että apua, että auttakaa mua.
tämä on ihan asumiskelvoton, että täällä on niin hirvittävä haju ja täällä on likasta. Ja tämä haju on aivan kamala, että äitihän ei voi hengittää. Aluevalvoja oli sanonut itse, että hän ei ikinä laittaisi omia lapsia sinne taloon asumaan. No miltä se tuntui? No vähän pahalta silleen, niin kuin, että tolleen vaan alaikäisten vaihto-oppilaiden niin kuin, tolleen vaan heitellään ja pistetään vaan, että ihan sama, että mä saan rahat tästä, pistetään ne tonne ja that's it. Sitten ei huolehdita enää. Mulla tuli sellainen olo, että lapsi jätettiin täysin heitteelle. Iida-Sofian vanhemmat kävivät sittemmin paikan päällä ja näkivät myös Iida-Sofian ensimmäisen kodin. Se koti oli siinä koulun vieressä ja se oli kuin kaatopaikka. Se oli kyllä järkyttävänä. Men vad berättade om er kontroll? Men givetvis så i de här isolerade fallen så har ju inte det varit tillräckligt bra. Och det finns ju inget försvar för det. Som jag säger så det är verkligen ett fall så här är ju ett fall för mycket. Iida-Sofia onnistui vaihtamaan isäntäperhettä, mutta ongelmat jatkuivat. Häntä kiellettiin muun muassa ottamasta yhteyttä suomalaiseen perheeseensä. Aluevalvojasta Iida-Sofia ei saanut minkäänlaista tukea. Koulun kirjastonhoitaja otti Iida-Sofian suojiinsa ja antoi hänen soittaa kotiin salaa omasta työhuoneestaan. Että mä ajattelin, että jos tämä sama tapahtuisi Suomessa ja mä lähettäisin tyttäremme vaikka Lappiin samanlaisiin olosuhteisiin, niin hänet otettaisiin huostaan välittömästi. Iida-Sofian perhe maksoi vaihto-oppilasvuodesta yli 9 000 euroa. Aluevalvojat saavat jokaisesta perhesijoituksesta STS:ltä 400–700 euroa sekä matkabonuksia. Isäntäperheet eivät saa rahaa järjestöltä, mutta sen enempää STS ei suostu varojen käyttöä erittelemään. Ja niiden vaihto-oppilaiden kanssa just mietittiin tätä asiaa ja tultiin siihen tulokseen, että koska se aluevalvoja hehkutti meille sitä, että kuin hän pääsee Brasiliaan, että STS maksaa hänelle ja hänelle miehelle matkan Brasiliaan, koska hän on sijoittanut 16 vaihto-oppilasta niin kuin jonkun tietyn ajan sisällä. Niin mehän tajuttiin sillä heti, että sitä ei kiinnosta kuin rahaa, että se sai $600 jokaisesta lapsesta, kenet se sijoitti niin kuin perheeseen. Et sitten se sai rahat ja that's it. STS on ruotsalainen perheyritys, joka vuonna 2011 teki vaihto-oppilasbisneksellään voittoa 1,2 miljoonaa euroa. Toinen maailmanlaajuinen vaihto-oppilasyritys on EF, jonka ruotsalainen perustaja ja omistaja Bertil Hult on Ruotsin rikkaimpia miehiä. Pääkonttori on Sveitsissä ja konserni toimii Luxemburgissa. EF on Ruotsissa arvosteltu tehokkaasta verosuunnittelustaan. Espoolainen merikukka Laulainen lähti vuosi sitten Kanadaan. Isäntäperhe asui syrjäisessä kylässä, josta ei kulkenut kuin koulubussi. Siinä kylässä, missä mä olin, siellä ei ollut yhtään mun ikäistä nuorta, että kukaan ei tullut munkaan koulubussilla sinne kylään, missä mulla oli se koulu sitten, joka oli 10 kilsan päästä tästä pienestä kylästä. Ja se oli tosi karu, siellä ei ollut mitään, siellä ei ollut edes kauppaa, mitään pientäkään. Perheellä ei ollut varaa bensiiniin, eikä voinut viedä merikukkaa harrastuksiin tai kavereita tapaamaan. Kun merikukka valitti asiasta aluevalvojalleen, aluevalvoja ehdotti, että taksihan on hyvä vaihtoehto. Isäntäperheen taloustilanteen takia merikukka ei saanut tarpeeksi ruokaa. No se näkyi just arjessa siinä, että syötiin makaronia joka päivä. Ja ne itsekin sanoi mulle, että ei ole just rahaa mihinkään hienompia ruokia tai sinällään. Ne just käytti noita sanoja, että ei ole rahaa oikein mihinkään lihaa tai terveellisempää ruokaa. Että kun mä tulin koulusta, niin mulla oli pöydässä sellainen lautanen, jossa oli saman verran ruokaa kuin näillä pienellä 2 lapsella. Ja sen sitten söin ja nälissään loppupäivään.
olin siellä. No oli se tietenkin kauheata, kun ei siinä ollut edes lähellä mitään kauppaa, mistä olisi voinut ostaa mitään ruokaa. Miten sä pärjäsit siinä? No en mä pärjännytkään. Mulla oli tosi voimaton olo koko ajan itsellä, kun ei saanut just sitä tarvittavaa ruokaa. Ja sitten koulussa piti yrittää hirveästi tankkaa jotain, että jaksaa sitten iltaa asti ja seuraavaa koulupäivää. Mehän rohkaistiin Merikukkaa, että me ei nyt osta ruokaa, että tämmöistä ihan normaalia käyttäytymistä. Että jos on nälkä, niin voihan se tietysti ostaa ruokaa ja saahan se nyt ostaakin ylimääräistä. Mutta Merikukka oli tästä valittanut, niin sitten isäntäperhe oli tutkinut hänen huonetta ja löytänyt paahtoleipäpaketin. Ja siitähän tuli sitten kauhea valitus, että Merikukka hamstraa ruokaa huoneessaan. Ja mä en oikein ymmärtänyt itse asiassa sitä, jotenkin se tuntui niin naurettavalta, mutta käsittääkseni tämä oli yhden varoituksen aihe. Hän sai sitten varoituksia mielestäni jo 3. viikon jälkeen yhden ja sitten loppupelissä vielä toisen. Ja jos ei ollut mitään päätä eikä hän tästä, kun aikanaan saimme käsiimme tämmöisen kopion näistä varoituksista, niin se oli mun mielestä ihan kauheat luettava. Merikukka kertoi aluevalvojalleen, että hän on nälissään. Aluevalvoja vastasi, että jääkaappi oli kyllä täynnä. Totuushan oli, että se vaan paheni miltä se vanhempana tuntuu, sehän on todella ahdistavaa. Kyllä meilläkin täällä aika vaikea aika, sanotaanko silloin, kun Merikukka oli siellä Kanadassa, niin kun ei koskaan tiedä, mitä seuraavana yönä viestiä tai soitto tai muu tulee. Merikukan henkireikänä olivat isäntäperheen 2 koiraa, joita hän usein ulkoilutti. Eräänä päivänä Merikukka kuuli, että molemmat koirat olivat myyty ja talo pistetty myyntiin. Merikukka otti yhteyttä aluekoordinaattoriin. Mä kirjoitin just tästä, että mä oon tosi paniikissa täällä, että täällä on nyt koirat hävinnyt ja talo on myynnissä ja että perheelle ei selvästi ole rahaa ja mä haluaisin vaan nyt pois täältä. Vastaukseksi Merikukka sai toisen varoituksen. Muun muassa siitä, että hänen pitäisi seurustella enemmän kanadalaisten nuorten kanssa. Suomen EF kieltäytyy MOT:n haastattelusta. Allergiasta kärsivä Salla pyysi STS:ltä isäntäperheen vaihtoa. Hän joutui kuitenkin asumaan pölyisessä ja likaisessa kodissa 3 kuukautta ennen kuin uusi isäntäperhe vihdoin löytyi. No, seuraava perhe oli yksinäinen naishenkilö, tosin nyt oli ranskankielinen, jolla oli 2 koiraa ja hän tupakoi sisätiloissa, ketjupolttaja. Tämä oli seuraava sijoitus sitten. Mitä siinä sitten kävi? No, siinä vaiheessa mä otin yhteyttä